Vastakkain on toden totta kaksi huippuvireistä joukkuetta. Pisteeroa sarjataulukossa näiden kahden joukkueen välillä on vain 4 pistettä. IFK on sarjataulukossa 10. 40 ottelua, 59 pistettä. Ässät on 3 pykälää ylempänä, sijalla 7 pisteitä. 42 ottelusta patapaidoilla on 63. Niklas Rubinille jo tänään kauden 38. ottelu. Hänellä on 4-0 peliä, se on liigan maalivahdeista kolmanneksi eniten Artiom Chakidulinin sekä Marek Langhamerin jälkeen. Viime lauantaina Raumalla Rubin torjui 26 laukausta Ässien 1-2 voittomaalikilpailun voitossa. 19-vuotiaalle S-kasvatille ei pääse Tyrsjön etenemään, IFK kääntää keskialueen kautta. Vesalainen pelaa päätyyn kohti Jääskää. Hyvä siirto Jääskältä Pakariselle. Pakarinen Vesalaiselle ja 1-0. Mahtavasti rakennettu kuvio päätypelin kautta. Ja huippuiskussa viime aikoina ollut Kristian Vesalainen venyttää maaliputkensa jo 3 ottelun mittaiseksi. Kauden 8. maali ja 16 pinnaa täyteen. IFK siirtyy 1-0 johtoon, kun 3-12 on pelattuna Helsingin jäähallissa avauserää. Joensuu tekee minimin, saa pelattua tilanteen niin, että kiekko liukuu IFK-alueella. Hirvonen keskustaan, hyvä käyttö Koivistoiselta. Jälleen tulee IFK näyttävän näköisesti alueelle sisään. Ja kun homma toimii, niin se toimii. Hirvonen tarjoilee Julius Näättinen kauden 9. maali. Ja IFK johtaa jo 2-0. Vastaa 6,5 minuuttia. 6.33 pelattuna Helsingin jäähallissa ottelun avauserää. Upea kuvio. Se käynnistyy jo keskialueelta. Hirvonen Koivistonen kaksikko duo kiekottelee hetken keskenään. Ja tarkka, napakka poikittaissyöttö hyökkäysalue läpi Hirvoselta Nättiselle. Toistaiseksi ottelun nelihenkisellä tuomaristolla. Nyt iskee Ässät alivoimalla. Appelgren tarjoilee Tyrsjöne. Tyrsjöne hakee vielä maalikulmalle. Taponen pystyy torjumaan Appelgren. Käy vielä vähän kutittelemassa, josko sieltä kiekko mukavasti lapaan tulisi, ei tule. Ja aika akrobaattisen näköinen torjunta lopulta Roope Taposelta. 21-vuotiaalta IFK ykkösmaalivahdelta. Tänään siis jo 7. peräkkäinen startattu ottelu IFK maalilla. On pelannut kaikissa liigaotteluissa tämän vuoden puolella. Appelgren Tyrsjönille. Vähän vahingossakin siinä Tyrsjön käyttää kiekkoa Viktor Berglundin luistimessa, mutta hyvin ehtii takaisin. Ymmärin irti tilanteesta Berglundin avaus Jääskälle. Kiekko hukkuu ja pelin suunta kääntyy. Tässä on Kreiberin paikka ja ylärimaan rannelaukaus. Siinä oli Ässien tontti jälleen tulla maalin päähän. Nyt oli huolimatonta pelaamista, todella huolimatonta pelaamista IFK:lta keskialueelta. Ja Will Kreiber pääsi hakemaan ja tavoittelemaan kauden 5. maaliaan. Rannelaukauksessa oli tarkkuutta, mutta ei riittävästi. Tuikkaamaan päätyyn. Mutin ottaa Erholt sinne taklauksen vastaan. Vesalainen keskustaa Jääskälle, joka löytää Pakarisen. Puolittainen 2-1. Pakarisen laukaus, Rubin torjuu. Ei tiedä missä kiekko on. Se on hänen onnekseen jossain muualla kuin maalin edessä. Ja McCarson kääntää. Siirto päätyy. Erholt painaa perään. Talberg, hyvä liike häneltä. Kiekko rantakarille. Rauhoitus maalin taakse Larssonille. Larsson joutuu lähtemään nopeasti liikkeelle, kun Erholtsin lisäksi myös Varas. S-hyökkäistä tulee maalin taakse. Määttä kääntää nopeasti. Appelgren nostelee kohti Taposta ja Taponen hetken aikaa tutkailee, josko voisi tiputtaa kiekon peliin. Ei pysty. Ja 6.58 kolmatta erää jäljellä. Hirvonen painaa päätyyn Heimosalmea. Tyrsjön ja Koivistonen käyvät omaa kamppailuaan. Ja nyt on sitten kiekko aika pitkäänkin jumissa siellä laidan lähellä. Sekunnit kuluvat kellosta pois ja ne kuluvat tällä hetkellä IFK:n eduksi. Koivistonen keskustan hyvällä liikkeellä ja 3-0. Upea tarjoilu Eetu Koivistoiselta ja Julius Nättinen on yksi tämän illan suurimmista IFK-tähdistä. Illan toinen osuma ja Nättiselle 10 maalia täyteen runkosarjassa. Samalla IFK on paras pistemies. Summaa pistesaldonsa jo 26 pisteeseen. Kiekko kulmassa ja lopulta Eetu Koivistoinen hienolla liikkeellä pääsee keskustaan. Dominic Tyrsjön on tilanteessa myöhässä.